Mikä on African Care ry? African Care ry on järjestö, joka on perustettu vuonna 2001 afrikkalaisten naisten toimesta Suomessa. Ja me tehdään kehitysyhteistyötä Somaliaan, missä meillä on 3 kehitysyhteistyöhanketta. Ja lisäksi meillä on Suomessa esimerkiksi naisten hyvinvointiryhmä, miesten hyvinvointiryhmä, kielikursseja vanhemmille, joilla on pienet lapset kotona. Sitten meillä on tämä turvapaikanhakijatytöille harrastajaryhmä. Ja me ollaan järjestö, joka edistää sukupuolta naisten tasa-arvoa promotoimalla. Meillä on siis viikoittainen harrastusryhmä ja me ollaan tehty eri asioita. Tänään on vähän enemmän liikunnallinen fokus tässä, mutta on myös leivottu, on tanssittu, on askarreltu ja on ollut hyvä palata, että kyllähän ne innoissaan tulee vastaan, kun me mennään hakemaan sieltä vastaanottokeskuksesta. Me pyritään tällä meidän toiminnalla vähän rikkoa sitä vastaanottokeskuksen arkea ja saamaan näkemään Helsinki, että me käytiin esimerkiksi Kiasmassa ja nyt me ollaan pallokentällä ja mennään futismatsiin, niin on siinä mielessä uskon, että palaute on ihan hyvää. Toivon, että yksi niistä, mitä Suomessa tällä hetkellä tarvitaan, on se, että murretaan sellaisia stereotypioita ja näytetään, että nämä on ihan ihmisiä, jotka haluaa pelaa ja harrastaa ja on paremman elämän toivossa tullut Suomeen ja on tänne tervetulleita. I'm from Albania. And when did you come to Finland? I come in August, 17 August. I'm here for 2 months. It's really nice to live here and the people Finnish are very nice. Did you like it today, this whole event? Yes, it's a beautiful experience for me. It's really good to stay here with Finnish people. Naisten maajoukkueen Tuija Hyyrynen. Miten sun mielestä jalkapallo voi rikkoa jäätä eri kansallisuuksien välillä? No kentällä ainakin kaikilla on se yksi sama kieli, mikä on futis, samat säännöt. Sitten sinne voi tulla ympäri maailmaa pelaajia ja sitten silti puhutaan sitä samaa kieltä siellä kentällä. Et ei siinä tarvitse välttämättä muiden edes kieli osaa, kun meillä on se futissa yhteinen kieli. Ja futis totta kai vie meitä ympäri maailmaa ja me saadaan tapaa eri kansallisuuksia. Mäkin olen itse pelannut samassa joukkueessa, missä on ihmisiä Afrikasta, Aasiasta, joka puolelta maailmaa ja se on ollut tosi rikkaus. Silleen, että ne pelaajat tuo siihen joukkueeseen omia kulttuureita ja kaikkea omia tapojaan ja sitten me tehdään yhdessä. Me ollaan yhdessä kuitenkin se yksi joukkue, joka sitten tekee sitä yhteen hiileen. Sitten ne, jotka tulee jostain ulkomailta, niin saat vähän perheen siitä joukkueesta, ja mikä on jotenkin ollut tosi tärkeää ainakin mulle.